kello on vähän vajaa 12. Erittäin hyvää. Erittäin hyvää toistaiseksi. Ja energiaakin vielä riittää. Muuten. Todella hyvää. Hyvää kuuluu. Ihan jees. Mikä oot jo? Ja sä oot numerolla mikä? Yksi. Sä oot jo. Joo, on sitä tullu oltu. Silloin kun tuli toi kaksi tornia, niin se oli ensimmäinen kerta, kun tuli oltu jonottamassa. Silloin taisi olla varmaan vuoronumerolla joku 250. Okei, eli nyt on vuoronumero mikä? Tällä hetkellä ollaan kahdeksantena ollaan tällä hetkellä, eli laitettiin vielä paremmaksi kuin se kerta, kun olin täällä jonottamassa kuninkaan paluussa. Tietty silleen haluu hyvät paikat, mutta sit onhan se silleen ihan omanlaisensa kokemus tulla tänne. Niin, ehkä se fiilis enemmänkin, että sä jonotat ja oot fanien kanssa silleen niin yhdessä. Onks tää teille ihan? Kun rakas äitini on opettanut aina, että raha ei kasva puussa. Ei, se kasvaa tosiaan noilla internet-kasinoilla ja vedonlyönti kyllä apajilla. Olekaan siis täysin samanlaista. No se on. Mä oon noita tarvitsormusten harrasta lähtöä. Olen tätä odottanutkin. No varmasti huomenna tulee paljonkin tuttuja ja Milla on käymässä tuossa keikalla ja tulee vielä tänä iltana takaisinkin. Kaikenlaista tietysti tällaista väliohjelmaa voi olla, mutta huomenna sitten kyllä tietää aika monen tulevan paikalle.